niin monta mielipuolta, miksi vähän käyttäjiä kantelee? Miks miestä päällä kaikki alla kaatuu? Kuin heinää miestä toiveen tosiaan. Miestä aatteen tunteen miestä kaikki maatuu. Tai kesken toimijansa katkeaa. Muualla tulta säihkyy harmaakset. Vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meilutoina jo syntyy lapsi. Ja nuori mies on valmis auttaan jo. Ja minä itse, miksi näitä mietin? Se merkki varhaisen vanhuuden, nyt seuraa käskyäin. Veren mietin vaan kansan kohtaloita huokailen. On vastaus vain yksi, Lapin suvi. Sit aatellessa mieli opeutuu. On nyt Lapin linnun lauluviin ja kukkailu poistus ja riemu. Oppioppikaa te Joutselista. Ne lähtee syksyyn. Palaa keväisin, on meidän rannoillamme rauhallista ja turvaisaa rinne tuntumiin. Havisten halki ilman lentäkäätte, tekoja luokaa, aika valaistaa. Muut talven poistuneen, kun tätä näette. Mä rukoilen ja pyydän palatkaa.